tällä on vielä puuta pitkällä, hakkuu on kesken ja puita tullaan joo. Lähdetään kääntelemään noita keppiä tien suuntaisesti kyytiin ja sitten kokeillaan sen jälkeen, että päästäänkö me tätä metästä pois. Joo. Elikkä tuolta löytyy varasto. Sinne lähetään. Eli Kettusen Ilkka tarvitsee tänä päivänä enemmän nuoruuden intansa uittovarastoon puuta puskuroimalla. Eli nämä tullaan kaikki talavitiet ja semmoset talavisemmat kohteet tyhjennellään tänne ja semmoset epävarmat, jos on oikein satteinen kesä, minnekä ei pääse sitten, niin tuuva ne tänne kesää oottamaan. Puotetaan sitten kesällä nippuna järvenä. Silloin me lähdetään. Ensin ajeli vähän muita autoja, niin säiliöautoja, noita maantiehommia ja sitten se alkoi tuntua siltä, että nyt ymmärrettää miten se niinku pikitiellä käyttäytyy nämä vehkeet. Niin halus vähän haastetta ja joten niin se on aina ollut sitten niinku tuo puuaju sillä lailla, että se on kiinnostanut paljon. Ja sitten tuli semmonen saama ja mahdollisuus kokeilla ja sitä kokeilua tässä nyt on se 10 vuotta kohta takana. Sitten käyn nyt tän Litmaniemen tielle Vehmersalmen suuntaan. Muutama kilometriä. Siitä käännytään sitten vielä pienemmälle tielle ja sitten vielä ihan mehtätielle sieltä. Suomessa luonto se on kaunis ja näin, mutta kyllä se harmittaa tällä kylillä ajellessa, niin tosi paljon on talot autioittu. Sitä mukaan tietysti sitten kaikki koulut loppuu ja kaikki palvelut vähenneet. Ei niitä ole enää maaseudulla sillä lailla eikä maakunnissa. Harmi homma sinänsä. Tilla ja rauha ja mukava asua. Tämmönen muutos niinku harmittaa, mutta jokainen tyylille. Jospa se on sitten sillä kaupungissa hyvä olla. Siitä lähdetään sivutielle sitten ja oikeastaan otetaanpa tähän, kun on tuo vähän kaltosa tämä tielle tuloon. Edellisellä kuormalla tähän vähän tää hiekkaa tiputteli ja pistetään pikkusen lisää, niin helpompi ja mukavampi tulla tuolta tielle ja pitää paremmin pyörä. Vetorenkaihin eessä on tosiaan nuo hiekottimet, niin vähän kun ottaa ohi tuosta risteyksestä, niin se sitten pois tullessa on ihan mukavasti tuossa etusen allakin se hiekka sitten, että kääntyy paremmin. Sitten oikeastaan tässä kohti otetaan tunti seis ja käydään tuo kolmio viemässä vielä. Jaa. Sitten laitetaan kolmio tuohon risteykseen. Varoittamme, että metsässä on puuauto ja se nyt itessä on vaarallinen, mutta toivottavasti, että tähän soittaisi tähän numeroon sitten kaikki tälle tielle pyrkivät. Isot autothan ne yleensä soittaa, mutta toivos myös sitä henkilöautolta, niin välttyy monenlaisilta tilanteelta sitten tuolla pikkutiellä. Ei olisi pahitteeksi, vaikka tämä tulisi nykyisin autokoulussa ihan pakolliseksi ja opetettavaksi kaikille. Ja sitten ei muuta kuin syvemmälle viidakkoon. Paikkanahan tämä on ihan semmonen hyvä. Tie ei ole pahoja mäkiä eikä kallistuksia ja muita tiukkoja mutkia. Muutama talavi sitten tältä ajettiin, tää on niinku tuttukin paikka vielä sillä lailla, ei olla ihan tuntemattoman menossa. Joo, tällä on vielä puuta pitkällä, hakkuu on kesken ja puita tullaan, joo. Siellä koneen valottiin näkyis tuolla metässä.
Muutama viimeisin päivä on ollut talven parhaat kelit ajaa puuta. Toki jossain tai monessakaan kohti ei ole tuo lumi tarttunut siihen jäähän kiinni, mutta aika haasteellista ollut välillä tai tietättänyt semmoista normaalia enemmän ylimääräistä, kun on tosi kovat jäätiköt ja siihen päälle vettä satanut, mutta nythän on olosuhteet ihan huiput ja oikeastaan semmoset niinku talvella yleensä on. Hyvä ajaa puuta. Sitten aletaan tulla laanialueelle ja ruvetaan suunnittelemaan kaluston kääntämistä ympäri tän lähtösuuntaan. Kärristä painasin vähän pyöriä nousemaan ylös, niin se mukavammin ja pienemmässä tilassa muljahtaa ympäri tiellä sitten vehkeet. Eli tuonne peruutetaan tuonne henkilöautoa kohti sitten ja tää on ihan hyvä. Kone on mukavasti sämplännää tuota tietä, kun on vähän hiekkakin pinnassa, niin ei ole niin jäinen tämä laanialue. Täällä on hyvä ja turvallinen liikkua. Siitä ruvetaan koittamaan ympäri näitä vehkeitä. Joo, siitä voi myös sitten mahuttaa vetämään tämä pois tieltä ja me alkaisi olla niinku lähtösuunta. Vielä peruutetaan sitten takaisin tuohon Pinoolle. Seuraava vaihe on, että lähdetään kääntelemään noita keppiä tien suuntaisesti kyytiin. Sitten kokeillaan sen jälkeen, että päästiinkö me tätä metästä pois. On niin vaarallista nykyisin liikkua täällä metsässä, niin pakko laittaa tämä kypärä päähän. En tiedä. No aikanaan lippahattu sillä ja karvahatut päässä pärjännyt, mutta onko ne nämä nykyautot vai vehkeet vai mikä se on, mutta kun nouset autosta pois, niin ei tällä uskalla ilman tätä. Sittenhän se on metkähomma, kun nämä kypärät, niin tämähän on niinku itsessään vaarallinen tämä kypärä. Mutta se on sitten turvallinen tämä, kun tämä tämmöisellä narulla laitetaan kaulan alta kiinni, niin se ei tipaaha päästä. Se tippuu tuo kypärä pöjästä ja siihen voi vaikka kompastua sitten. Aina välillä kannattaa sitten, kun täällä saapi tässä hommassa täällä luonnon helmassa liikkua, niin kiire ei saa olla, eikä se suorittaminen aina mielestä. Monta luonnon ihmettä ja asioita luonnosta jääpi huomaamatta, jos liian kiireellä touhuaa. Eikä se pelkkä se kiire ole täällä joutua pitää kuitenkin, mutta välillä vähän miettiä sitä työympäristöä ja onko sillä mitään annettavaa kellekin.
Elikkä ajokone joutui kanssa tähän laaniin jo kuorman kanssa ja ihan kohteliasta olisi siirtää tämän sidon ajaksi tämä auto, mutta tässä nyt ei niin montaa minuuttia menee ja melko pitkälle joutuu ajamaan. Nämä on kuitenkin jo yli nostettu nämä riimut, niin ne herkästi sitten pyörähtää tuonne ränkkään alle ja on tosiaan sen verran pusikoitunut tuo tie tuossa, niin nyt joudutaan tekemään tälleen, mutta eiköhän ne ymmärrä. Joo, kuorma olisi kyyvissä ja sitten lähdetään kokeilemaan metsästä pois pääsyä. Oksat ruoppii vaan aika lailla. Aavistuksen jäinen tie ja ilikeitä kallistuksia on tässä. Joo, siellä ruppesi näkymään vielä isompi tie sitten ja niin sanotusti mehtäpätkä takana. Lähdetään sinne, edetään kohti Aittorantaa, melaa vettä, sinne on vähän useampi nimi sillä varastolla. Puretaan nämä puut sinne ja sinne tullaan sitten, että kohta soitetaan, niin tuo iltavuoron kaveri, niin vaihdellaan vuoro sitten siellä.
Tere. Tere. Lähdössä töihin. Joo. Tästä se kaiken järjen on lähtenyt. Jollain välillä. Joo. Aita rantaan manössä ja arvelit jos kippoo tämän kuorman siihen ja vaihdettaanko myös siinä. Onko sulla mikään tila? Pahasti kesken jo. Onko sulla mikään tilanne? Kerkitkö? Joo vai? Ei, Tuletko? Ruoka on hellalla ja pyyhät ympärillä on saanaan manössä. Pinaatti rettyy Antti Pekkaa. Millä sä akku sillä ollut? No jos siihen 2 joudut, ei haittais. Onnittuu, totta kai. Mitenkä paljon sulla on niitä pinaattileitä? Niin, paljonko sulla on niitä pinaattileitä? Ei niitä kuin puolen litran taakina, niin kyllä tuolla kerkkiä ja pyörää. Joo, no sillä. 2 pelavetta. Niin viimeistään. Voit sä tulla aikaisemmin niin kun ollaan tässä jo manössä, niin mä siinä pitää Jonni semmosen meetingin lyvä noita mikrofonia joka ukolle kaalla, niin No niin. kerrottaa asiat. Istuttaa perinteinen, istuttaa siinä kannolla ja juu vaan kahvit ja siihen Henkka voi lisätä sitten sen pätkän, mikä sä teit sen kasetin sen siinä. Niin. En tiedä, kylmä on, istuttaa sisällä. Käy se sekin. Mutta Hei, katsottakaa huomenna systeemiksi mallittu sen lähtemään. Se- Mä sinne ammena. Tule- Mä oon viimeistä puoli kuulta sitten. no, selvä. Selvä. No, Sitten on 5:30. Kuunnellaan rockia välillä. Sitähän alettaisiin olla takaisin lähtöruuvussa. Sillä erotuksella, että nyt on puita kyyvissä ja lähtissä ei ollut. Tuohon niitä ruvetaan sitten purkaamaan ja kaikki siihen liittyvät toimenpiteet sitten lakastaan päälliset ja semmonen yleissilmäys tähän touhuun, mutta ja sitten tärkeä se vuoronvaihto. Ai kun sais tähän päälle tehtyä vielä. Se kun kestäisi samasta materiaalista kuin mistä on tuo punkan päällinen tuossa autossa, niin samaan kun sais tähän rungon päälle, niin ei tarvis lakasta, kun siinä ei nimittäin pysy mikään. Vähän jarruttaa, niin ne on kaikki kamppeet tuolta punkaltakin päällä sitten. Päälliset ruppais olemaan puhtana passoo. Seuraavan lähtee sitten on puu. Miten asiassa saadaan tulliin justiinsa? Aika sopii moille. Päivä. Hyvää päivää. Joo. Semmonen päivä tää. Silloin sen päivän kunniaksi kerran on se Runebergin päivä, niin mulla on tässä sen torttu jo. Mulla on aina kahvi. Otetaan tuoretta kahvia. En tiedä mitään muuta se on se ukko luonut. Minä olen ainakin luonut päivän noita puita. Eikö se ole ihan perusjamppa? Eikö se ole sitä suomalaisuutta ja kirjallisuutta ja mitä se Mm. Kai se on keksinyt. Se lähtee keksimään se luikon junaa täältä. Joo, polkupyörä uudelleen. Eikö se kummelissa ollut se Runebergin horttu jo? Hokerihillo Tyttö ja mossa. Hammaskartta sinne H7. Hyvä kun ei se omilla hampailla purattu, kun hammasraatiin kuvat tuosta. En tiedä, nosta Nostaa vattuhilloa. Niin on. Aika hyvä. En tiedä, pula-aikaa varmaan elänyt se ukko, kun näin pienet tortut ollut sillä, kun hän 2 kertaa purasu, niin tämä... Mä se ei aikaa ollut ihmisetkään isoja, kun se on 800-luvulla ollut.
Ihan meidän pituisia. Ullakkopalomiehiä. Joo. Ei ne mitään. Ne jää paistamatta ne pinaattiletut. Tapas tuon huomenna. Niitä ei kerennyt kyllä. Ois paistanut lapuun siihen, jos on se asti, jos on pinaattia kädet, on myönnä se.